Okei, tervetuloa takaisin Fable 2 pariin. Ja peliä jatketaan sitten, mihin viimeksi jäätiin. Nyt on viimeinkin saatu kaikki kamat takas päälle ja voidaan jatkaa pelailua normaalisti. Elikkä nyt meidän täytyy mennä tapaan Hammeri Rudgridgen inniin, jossa meidän... Westcliffissäkin pitää muuten käydä. Käydä siellä ensin. Eli käydä ensin Westcliffis. Siellä on tapahtunut joitain muutoksia siitä, kun me viime kerran siellä oltiin. Ja niin päin pois. The mysterious organization known only as the Soyuz Society offers assassination contracts to those willing to take them. The more dire the situation, if someone proportions you for a good time, you can agree by giving... Damn it. Kuitenkin... Tässä on Westcliff nykyään. On varmaan pikkusen erilainen verrattuna siihen, mitä se oli aikoinaan. Näyttää mukavemmalta, kivemman näköistä ja niin päin pois. Jei. Ja ennen kuin me mennään tonne, seurataan siis tota keltaista viivaa tonne noin, niin käydään täällä innis. Täällä pitäisi olla iso läjä arkkuja sun muita, jotka tietääkseni on ihan vaan meitä varten tänne jätetty. Saadaan sitten poimia kaikenlaista kamaa niistä. Katso taas. Okei, käytetään heti. Yeah! Sitten katsotaan, mitä täältä arkusta löytyy. Okei, käytetään sekin. Ja mitäs täältä arkusta löytyy? Täältä arkusta löytyy rahaa, se kelpaa aina. Ja sitten tämä arkku. Toivottavasti tämä video ei nyt ole niin hirveän pimeä mitä aikaisemmin. Mä pistän pikkusen enemmän siihen valoisuutta tuossa nauhoitusvaiheessa, niin sen ei pitäisi olla ihan niin semmonen pimeä. Saanko mä ton auki? En. Mä ajattelin, että mä olisin siitä voinut hypätä sit suoraan alas. Nyt mä alan olla niin kiva ja kauniin näköinen, että ihmiset tykkää musta ihan noin muuten vaan, ja ne rupeaa parveilemaan mun ympärillä, joka on itse asiassa semmonen asia, mitä mä en halunnut tapahtua, mutta no, minkäs voi. Kauneudelle ei voi mitään. Well, if it is my old business partner, I never thought I'd see you again. What a wonderful surprise. And you couldn't have come at a better moment. Have you ever seen such a marvelous transformation? En voisi sanoa, että en ole nähnyt. Families enjoying wholesome fun. Not a criminal or a ruffian in sight. All poverty eradicated. And I own it all. Even the Crucible, that grandest and heroic of arenas. Great commentary team they have too. You've probably noticed I've done a fair bit of changing myself. I'm free from the shackles of that ridiculous thesaurus from the Temple of Business and Yodeling. I'm a respectable man now. But enough of that. I have a very healthy sum of gold for you here. Your investment plus 10 years of interest and my heartfelt thanks. Now. It's time I found new pastures, new ventures. The world is my bivalve mollusk. Good farewellizations to you. Ja Renowin lisäksi me saadaan... Vai millä tuossa on tuo Renow? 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 En mä tiedä. Sen lisäksi me saadaan... 15 tonnia kultaa. Ei yhtään hassumpi summa. Nyt kun se on pois alta, niin me voidaan lähteä tonne Hammerin tykö. Katsotaas, kyllähän tässä tullut vasta 4 minuuttia nauhoitettuakin. Mennään siis Hammerin tykö. Meidän täytyy käydä jutteleen sille, että juoni etenee. If someone propositions for you for a good time, you can agree by giving them the thumbs up expression. The come back to my place expression works well on the more salacious citizen of Albion. Try it with more prudish members of the community though, and jotain. Yay! If I didn't know better! It is you! Yes, it's indeed me! You old slag! Yes, I'm so fucking old. Look at you! Considering.
I can't believe it. You're really here. Your name's really starting to get around. Your feet must be pretty happy in those shoes. You did it. You rescued Garth. Took your sweet time, all right, but you did it. I never gave up hope. Kind of hard to when every day someone's whispering in your head about their vision of the hero's safe return. Honestly, there were a few times there I wanted to smack Teresa. Anyway, welcome back. Thank you. So what was it like in there? As horrible as I imagined? Well, never mind. I'll find out soon enough myself. We're back in business. Yeah, we're back in business indeed. I'm meeting someone who have some information on, you know, our number three. You should go. You have things to do, people to see. As soon as I have anything we can use, I'll head back to the guild and Teresa will call you. Oh, and welcome back. I missed you. I missed you too. I'm glad that day the Doc wasn't our last goodbye. You should take some time to recuperate before you come to the guild. Elikkä meillä on tässä nyt hieman loppuaikaa tehdä juttuja, koska meidän täytyy odottaa, että Teresa kutsuu meidät tonne kiltaan. Katsotaan, onko täällä mitään tehtäviä, mitä mä voin tehdä. Jotain sellaista, jolla saa ajan kulmaa mahdollisimman nopeasti. No, mä voisin katsoa, jos tuolta löytyisi muutama bandit, niin mä voisin tätä mun pistooliani vähän näyttää. Se on niin kova nyt, niin siinä muutamat hyvät augmentit mä kävin ostamaan ennen kuin mä tallensin pelin, josta mä nyt... Wow. Nää kuolee muutenkin kerrasta, niin näistä tarvitsisi sillä lailla hirveästi välittää. Noin. No saatiin sitä vähän kokemusta takaisin. Kaikista niistä, mitä menetettiin. Wow! Tässä näkee, kuinka tehokasta ase on. Normaalisti, muistaakseni on assassin, että ne vaatii ainakin kaksi osumaa yleensä päähän. Mutta tää ase, mikä mulla on, on sen verran tehokas näitten mun augmenttien kanssa. Tää on totaalisen... Sanoisinko, että pelin paras ase. No se kivääri, minkä sais siltä... Aa, joo! Totta kai, mehän käydään katsomassa sitä... Jos muistatte, niin me otettiin se bandiittibossi kiinni silloin tosi alussa sille kaupunginvartijalle, jonka vaimo oltiin murhattu sen pojan silmien edessä. Eikö sen silmien edessä, millä se meni? Käydään siellä itse asiassa, tässä odotellessa. Mennäänpä sinne, questit ja... huppista eipäs, mutta mennään regions. Sehän oli Brightwoodis, eikö ollut? Ja Bright Westcliff Road. Se oli... Toi oli varmaan lähempänä, veikkaisin. Käydään näyttää vähän, että minkälaista paikka on muuttunut. Hollowmen's Brittle Bones and Dusty Rags are especially susceptible to fire damage. Legendary weapons are sometimes not as powerful as comparable high-level weapons. Emma has learned the location of the thief. Return to the guild as soon as you can. Okei. Itse asiassa voitais nyt palata kiltaan, mutta mä haluan näyttää ensin sen, minkälaista muutosta ollaan saatu tällä aikaa. Okei, vihollisia lähellä, koska koira murisee. Katsotaan. En saanut automaattisihtiä mihinkään. Onks täällä edes porukkaa? Onko vihollisia missä? Kyllähän täällä pitäisi olla. Onhan siellä. Tää ammutaan näitä tyyppejä päähän. Noin. Noin. Hoidettiin ne pois tieltä. Ja koira, mistä sä löysit kaivuukohdat? Etsi. No kuka siellä nyt vielä ammuskelee? Ai sinä. No ei sen kaivuukohda niin paljon, ei tuskin sitä niin paljon rahaa olisi saanut. Tossa on myös tommonen demoniovi, mutta mä en jaksa sitä jäädä aukaisen, koska sen avaaminen on ikuisuusprojekti. Johtuen niistä asioista, mitä se haluaa. Siellä ammuskelee taas joku jostain. Itse kun täällä on niin pimeätä, että mä en näe mitään. Ai, siinä on joku. Aina mukaan niitä päähän ja...
kerätään sitä kokemukset talteen ihan vaan sen takia, että se on kivaa. Eli tämmönen paikka. Jos muistatte, mikä täällä joskus aikoinaan oli.